Hyvät ystävät, katselijat ja kuulijat, hieman missikisoista. Missikisoissa on pituusrasismia, koska lyhyehkö nainen ei pääse missiksi. Ja voihan se lyhytkin nainen aivan kaunis olla. Ja on kansoja, jotka ei yksinkertaisesti ole 170 senttiä pitkiä, varsinkin aasialaiset naiset. Onhan siellä nyt niin pitkiäkin, mutta se on näin, että nämä pidemmät naiset, ne löytyy Afrikasta ja Euroopasta. Ja sitten, mitä jalkojen pituuteen tulee, niin venäläiset naiset ovat varsin pitkiä sen takia, koska venäläisillä naisilla on pitkät sääret. Ja ne ovat yleensä aika pitkiä naisia. En tiedä, mistä se johtuu. Mutta en ymmärrä sitä, että minkä tähden se pituus vaikuttaa siihen missikisoihin. Mutta näin se vaan on, että siinä on tämmöiset kriteerit. Ja se ei ole oikein, koska niin kuin sanoin, niin lyhyempikin nainen voi olla kaunis, eipä muuta.